pelissä. Jinka tapaa Chrisin temppelissä Meksikossa ja Chris haastaa Jinkan otteluun. Jinka yrittää selvittää, miksi Chrisistä tuli palkkableidaaja. Jinka haluaa, että Chris myöntää olevansa legendojen bleidaaja ja että hänen velvollisuutensa on Nemesiksen herätyksen estäminen. Chris kertoo, että hän on niin vahva bleidaaja, ettei kukaan otellut häntä vastaan ja niin hänestä tuli palkkableidaaja. Jinka sanoo, että hän jatkaa ottelua, kunnes saa Chrisin ymmärtämään velvollisuutensa. Cygnus kieltää Chrisiä kuuntelemasta Jinkaa. Jinka tekee kaikkensa ja käyttää erikoisliikettään kosmista tornadoa. Ja Chris vastaa käyttämällä omaa erikoisliikettään Barnardin tähteä. Taistelu käy yhä kiivaampana. Legendojen bleidaajat kokoontuvat. Tässä lähtee! Erikoisliike! Pegasus! Kosminen tornado! Erikoisliike! Barnardin tähti! Mahtavaa! Tämä on upeaa! Jatkakaa! Antakaa tähtisirpaleen voiman virrata! Tarjotkaa se kaikki tuhon jumalallemme! Kun niin tapahtuu, Nemesis herää vihdoin todellisen loistoosaan. Pian, hyvin pian, kuningas Hadeksen ennustus käy vihdoin toteen. Mä en häviä! Mä en saa hävitä! Jinka! Herra Jinka! Mä oon palkkableidaaja ja mun pomon käskyt on ehdottomia. Mut... Chris! Mulla ei oo mitään. Ei ystäviä eikä kunniaa voitossa. Jos mä haluun jatkaa bleidausta, mun ainoa vaihtoehto on jatkaa siitä huolimatta. Mun pitää voittaa ja aina vaan voittaa. Mun elämä on mun voimia tarvitsevien käskyjen totteleminen. Se on mun tieni ja se on ainoa tapa, jolla mä voin elää. Hei Chris! Sä oot valinnut itsellesi aika hankalan tien. Kerropa kuule, mitä sä oot löytänyt sun tieltä? Käskystä bleidaaminen ei oo oikeeta bleidaamista. Kun bleidaaja voittaa, se voittaa itsensä takia, vaan silloin se voi löytää todellisen onnen. Lopeta! Noi on vaan sanoja! Sä et voi ymmärtää, miltä musta tuntuu! Joo, totta puhut. Mä en voi ymmärtää, miltä sellaista tuntuu, jonka ystävät on hylännyt sen ja joka on pakotettu taistelemaan ja elämään yksin. Mut mä ymmärrän yhden asian. Tän Chris, kaiken jälkeen sä et oo luopunut Beybladeista! Vaikka sulla oli kaikki vastassa, sä et luopunut Beybladeista! Sä jatkoit taistelua! Totuus on, että sä rakastat Beybladea! Mut koska sä halusit jatkaa bleidaamista, sä unohdit sen kaikista tärkeimmän asian! Tärkeimmän asian? Sä oot tosi uskomaton, kun sä oot pärjännyt yksin. Se osoittaa luonteen lujuutta. Mutta sä et voi tulla paremmaksi bleidaajaksi yksin. Bleidaajat kasvaa. Ja ne kasvaa, kun ne ottaa yhteen ystävien ja kilpakumppaneiden kanssa antaen kaikkensa joka matsiin. Voiton riemun ja häviämisen pettymyksen tunteminen auttaa bleidaajia vahvistumaan. Sopa! Mun tapakin on vahvistanut mua. Ja mä voitan! Jos sä et oo oppinut voiton iloa ja häviämisen kurjuutta itse, niin sun sydän on yhtä tyhjä kuin tää paikka. Joten mitä jos sä lopettaisit nyt? Chris, jos rakastat Beybladea, niin tuu mukaan. Yhdessä me voidaan käydä matseja, jotka saa sun kiekkosielun syttymään ja me voidaan tähdätä huipulle. Älä puu roskaa! Voima on voimaa! Kuuletko sä? Mä en tarvitse ystäviä siihen! Ei oo totta! Silleen meistä on tullut vahvempia! Me kaikki! Kioja! Benkei!
ja Yuki ja Masamune. King myös. Ja mun ystävä Kenta. Ystävyyden siteet ja Beyblade-liitot avaa meidän tien tulevaisuuteen. Ei! Lopeta! Lopeta heti! Lopeta heti! Ei hyvä! Cygnus! Pysy poissa! Anubius! Mene nyt, herra Jinka! Matkaan Pegasus! Tää loppuu tähän! Leone! Erikoisliike! Kuninkaan murskahammas! Käy kiinni! Räjähtävä nyrkki! Mahtavaa! Tää on kivaa! Tää on kivaa! Kivaa! Mitä? Nyt on mun vuoro, Jouko! Ketsun Karol! Tuhka kipinää! Enkin! Kronos! Tifi, sä teit sen! Wow! Just niin! Hoidetaan tää! Joo! Libra! Yliäänimuuriin! Mitä nyt? Mitä puuhaat? Okei, nyt lähtee King! Joo! Yhteiserikoisliike! Kuninkaan! Salaman leimous! Kosmiekka! Yes, me tehtiin se! Ei voi olla. Meilin nyrkki ja sen 2000-vuotiset toiveet oli tänään Kronoksen kontolla. Ja se hävisi tolle Tapille. Yes! Toi oli jännää! Pleidaaminen on hauskaa! Ai hauskaa vai? Aha, niin Juskamu! Ensi kerralla pidetään vielä hauskempaa! Ah? Mikä tää outo tunne on? Kuka sä oikein oot? Mä hävisin! Oikeesti! Mun Orion! Jos häviät, nouse ylös uudestaan. Vaikka häviäisit 100 kertaa, pure hampaat yhteen ja nouse taas ylös. Pleidaajat, jotka ei luovuta, on niitä, joista tulee oikeasti vahvoja. Niin olen kuullut. Jos häviän, nousen ylös! Mennään, Chris. Tuu meidän mukaan ja näe se omin silmin. Sun oma ja meidän tulevaisuus. Tulevaisuus! Minut sitonut Haadeksen riipus! Lumous on rikottu. Seuksen jättämä portti on pian valmistunut. Huono juttu. Älä kanna siitä huolta. Vuoden aikojen viimeinen bleidaaja on se poika, josta puhuimme. He eivät ole vielä voittaneet. Me ei voida hukata aikaa! Meidän pitää seurata Jinkaa! Hei! Oota, jou! Mennään mekin, Tifi! Jee, tää on tosi jännää! Masamune! Joo, mennään! Wow! Tämä kaikki on tähtiin kirjoitettu. Tunsitko sinäkin sen kohtalon, joka on valittu meille jo muinaisina aikoina? Mikä kohtalo? Menkäämme mekin. On parasta,
että saat selville, mitä sinun kuuluu oikeasti tehdä väkesi puolesta. Tonnekko päin, Eldrago? Oota! Ryuga! Ryuga! Häh? Eikä! Umpikuja! Pois tieltä, Jinka! Ah! Anna palaa! Mikä tää paikka on? Pääsitte tänne vihdoinkin. Kuka sä oot? Nimeni on Pluto. Pluto! Sinä olet se pahantekijä. Pahantekijä. En tiedä kuinka määrittelet hyvän ja pahan, innokas nuori ystäväni. Me haluamme vain korjata historian, jota Zeus muutti. Korjata historian! Aivan. Kauan sitten kuningas Hades yritti käyttää Nemesiksessä piilevän mustan auringon voimia ohjatakseen maailman kohti oikeaa tulevaisuutta. Miten niin oikea tulevaisuus? Nemesiksen piti muuttua tuhon jumalaksi ja tuhota maailma. Ei kuulosta kovin houkuttelevalta. Niin, kuinka se voi olla oikea tulevaisuus? Jos maailman kohtalo oli tulla tuhon jumalan tuhoamaksi, niin se oli kuningas Hadeksen tahto. Niinkö? Mutta jos maailma tuhotaan, mitä sillä olisi enää jäljellä? Ei yhtään mitään. Mutta tyhjyydestä syntyisi uusi maailma. Ja kuinka? Ihmiskunnan historia on jatkuvaa tuhon ja luomisen kiertokulkua. Olkaa kiitollisia, että teen tästä teidän aikanne erheellisestä historiasta lopun. Minä, Black Sunin lapsi Rago, teen tämän omin käsin. Mitä tämä voima oikein on? Sehän on Nemesis! Nemesis ei ole vielä valmis, mutta legendojen bleidaajien käymistä otteluista se on saanut tarpeeksi teidän hallussanne olevasta tähtisirpaleen voimasta. Te moukat ette ole enää uhka meille. Pistettiinkö legendojen bleidajat ottelemaan? Oi ei, arvasin. Pelkäsin, että tässä käy näin. Me tultiin! Wow! Kioja! Kamut! Sori kun kesti. Oho, mikä toi on? Wow, aika uskomaton! Toi on siis Nemesis, vai niin? Ei, älä! Tää. Jos sä hyökkäät, annat viholliselle lisää voimaa. Siis mitä? Mitä tarkoitat? Vihollinen ottelutti legendojen bleidajia keskenään. Ja ottelujen aiheuttama tähtisirpaleen voiman säteily lähetettiin tänne ja se kerättiin. Muistatteko tohtori Ziguratin spiraaliytimen? Se on sama systeemi. Siguratin! Hades Inkistä. Hienoa. Te siis tajusitte vihdoin. Tohtori Zigurat loi järjestelmänsä juurikin tämän temppelin piirustusten mallista. Ai mitä? Mitä sä muutenkaan tiedät Ziguratista? Jaa, minäkin työskentelin järjestölle, joka oli yhteistyössä Hades Inkin kanssa. Niin, nuori Jinka. Muistat sen varmasti vallan hyvin. Se oli nimeltään Dark Nebula Organization. Jos muistan oikein, niin olitte minulle kovin kilttejä. Se on Douchi! Mitä sä täällä teet? Hades Inkin Hades-osa tuli palvomamme muinaisen kuninkaan nimestä, siis itse kuningas Hadeksen. Eldragon tavoittelu. Ja tohtori Ziguratin spiraalivoima. No niin, kaikki se oli osa perimmäistä päämäärämme, eli tuhon jumalan Nemesiksen henkiin herättämistä. Ja Hades Inkin puikoissa pyörin esiripun takana minä, itse kuningas Hadeksen jälkeläinen. Mitä tapahtuu? Eli kaikki tähän asti tapahtunut on liittynyt tähän. Tuhon jumala! Nemesikseen! Ja nyt vihdoin, kuningas Hadeksen ennustus käy toteen. Ja te saatte suuren kunnian tuhoutua ensimmäisenä. Kestäkää!
puuhastellaan! Mitä nyt? Kaikki legendojen bladeaajat ovat täällä. Tule ihmeessä sisään. Siitä on aikaa, herra Ryuga. Joutsi! Sinäkö? Olin vallan hölmö, kun luulin, että voisit missään maailman mittakaavassa korvata jonkun sellaisen kuin herra Rago. Herra Ragoon verrattuna sinä olet mitättömistä hylkiöistä alhaisin. Niin, olen odottanut tapaamistamme. Tämä on se päivä, kun herra Rago murskaa sinut kuin mitättömän maan matosen. Kuuletko? Mikskä sä sanoit mua? Pian näet teidän kahden voimien todellisen eron. Jinga! Tarvitsemme Gaian voimaa nyt! Legendojen bladeaajien sydänten täytyy yhtyä ja Nemesis pitää vangita! Mutta voiks meidän sydämet yhtyä? Ryuga, mä pyydän! Taistele Jingan ja muiden rinnalla! Kenta! Kiltti, mä pyydän! Se ei liity mitenkään muhun. Ryuga! Mutta... mä murskaan ne ikiomin käsiin! Ryuga! Ryuga! Okei, tehdään tää! Kio ja Chris! Joo! Ja sama! Anna palaa! Ei hyvä, uudestaan! Orion! Leone! El Drago! Hä? Mitä nyt? Katso! Wow, mikä se on? Uskomatonta, onpa se kaunis! Se on Zeuksen portti. Legendojen bladeaajien päämäärät ovat yhdistyneet. Kuulkaa, vangitkaa Nemesis portin taa. Tehkää se nyt heti! Okei, tehdään tää yhdessä! Pegasus! Orion! Leone! Voi ei! Ryuga! Herra Ryuga, en olisi uskonut, että joku kaltaisesi yhdistäisi voimansa Jinkan ja hänen ystäviensä kanssa. Häh! Olet näköjään vajonnut pohjalle. Pelkäätkö niin kovasti Nemesiksen voimaa, että tarvitset apua? Häh! Muhun ei tollanen piikittely teho! Mutta mulla on alun perikin ollut vain yksi päämäärä. El Draco! Mut miksi Ryuga? Kaikista vahvin kiekko, jonka pitäisi hallita maailmaa, ei ole tuhon jumala, vaan lohikäärme keisari El Draco! Tähtisirpaleesta Nemesiksen keräämänne voima ilmestyy El Dracoon, ja sit se kaikki kuuluu mulle! Lopeta, Ryuga! Sun pitää taistella meidän kaa! Lärviki, älä sä määräile mua! Ryuga! Mä tunnen sen. Tää on se voima, jota mä oon etsinyt koko ajan. Nyt vihdoinkin syntyy vahvin, mahtavin lohikäärme. Ja se kuuluu mulle! Luuletko sinä, että pystyt hallitsemaan moista energiaa? Siitä on tullut osa tuhon jumalan voimaa. Sinunkin voimasi tarjotaan nyt tuhon jumalan Nemesikselle. Mahdotonta! El Draco ei häviä! Ja nyt kaikki tähtisirpaleen voima on vihdoin kerätty. Ei käy! Jupiter! Älä edes yritä! Fire Fuse Darkhelm! Mitä nyt? Huono juttu! Ei hyvä! Ja nyt näytä meille oikea hahmosi! Diablo Nemesis! Nemesis on... Kehittynyt! Se on herännyt vihdoin.
Tässä on itse Black Sun, tuhon jumala, Diablo Nemesis.